Kiitoksia. — Edustaja Rantanen, Mari. Arvoisa puhemies! Nyt todella täällä on lähetekeskustelussa historiallinen kertomus, ensimmäinen tiedusteluvalvontavaltuutetun kertomus, joka nyt sitten viime vuodelta on. Ja on tietysti ilo lukea sitä, että toistaiseksi näyttää siltä, että lainsäädäntö on pääsääntöisesti onnistunut, koska valtuutetun kertomus ei nosta sellaisia isoja ongelmia esiin, joita tiedustelussa olisi. Tässä on hyvä myöskin havaita se, että sen lisäksi, että se valvonta on täällä tiedusteluvalvontavaltuutetulla ja tiedusteluvalvontavaliokunnalla, niin yhtä kaikki myös tiedusteluviranomaiset ovat tarkentaneet omaa valvontaansa, ja siellä on myöskin ennakolliset valvojat ja juridiikan asiantuntijat heillä. Mutta uskon, että, ja samoin myös oikeuslaitos on siinä välissä, eli hehän sitten tietyt valtuudet myöntää. Mutta uskon, että tätä käsitellään valiokunnassa hyvin suurella mielenkiinnolla ja pieteetillä, ja työ jatkuu siellä. Edustaja Kari. Arvoisa herra